niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on jäänyt onnetta viilistelyä eilisestä keikosta. Ja joo, mulla meni ihan hyvin. Vaikka aluksi vähän jännitettä ja sitten kun mä näin eilen, kun ihmisiä lappas vaan yleiseksi. Siellä oli joku ehkä noin nopeudella laskettuna jotain 50-60 jotain. Niin. Että joo. Aika paljon väkeä oli. Ihan hyvin mä lauloin. Vaikka aluksi mä olin siinä. Voinko mä lähteä kotiin? Voinko mä lähteä kotiin? Joo. No. Mä sitten vedin 2 biisiä ja ihan hyvin meni ja sain kehujakin ja joo, mun mielestä meni aika hyvin, vaikka rupes pelottamaan ja jännittämään ja siitä on hankkattu 1100 ja joo. Näin on. Joo. Kyllä mun meni ihan hyvin. Ja jos tätini järjestää ensi vuonna uudelleen tommonen, niin kyllä mä voisin mennä esiintymään seuraavalla kerralla. Et joo. Joo. Ihan hyvin mä voisin mennä vaikka. Et. Joo. Mut joo. Ja kiva oli esiintyä noin suurelle yleisölle. Mä en oo koskaan niinku niin. Tää oli vähän niinku mun eka kerta näin suurelle yleisölle. Että joo. Kyllä mä menisin uudestaankin ja kiva on esiintyä, vaikka mä jännitti kiva ja joo. Mutta joo, se on moro. Jon Oloks toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saat ne hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.